Se on pyhä aamu kisojen viimeinen päivä Kemin Savosaaressa. Tänään areenalla Alisa 200 metriä, kohta tuossa alkuerät alkamassa. Sitten Nuutti juoksee 5000 metriä, reisi on edelleen aika kipeä, mutta ei nyt kuitenkaan niin kipeä, etteikö juosta voisi. Ja Alisa sitten iltapäivällä 200 finaalissa, jos sinne selviää, ja selviäähän se. Mielenkiintoinen päivä tulee, kova on tuuli, mutta 12 juostaa väärinpäin, mikä tietää sitä, että ensimmäinen satku tullaan aika rotevaan myötäiseen ja sitten tullaan sivutuulessa, eli lähes nollatuulessa maaliin, riippuen vähän siitä, miten toi pyörii. Katsellaan, millä menee. Mä uskon, että hyvin. Split the night.
silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs. And voices never shared. And no one dared disturb the sound of silence. Se on kisat kisattu tältä viikonlopulta. Erittäin hienosti suju viimeinenkin päivä. Alisa 2 kertaa ennätys ja pronssimitali selkeällä erolla. Ja melkoisen tumakalla lopulla. Ei muuta kuin kiitos kaikille tiimiläisille, kisajärjestäjille, ystäville. Oli erittäin hyvä viikonloppu ja hyvät kisat. Nyt joku saa 10 pistettä, jos ei arvaa missä mä oon. Hetki aikaa miettiä. Mä oon Kärsämäellä. Suunniteltu yöstoppi Kärsämäelle. 250 kilsaa suurin piirtein poljettu autoa tähän mennessä. Ja loput 350 sitten mieluummin huomenna vähän piirteempänä kuin nyt. Hauskaa hommaa koutsaaminen, se jatkuu taas huomenna. Tänään vois ottaa ihan rennosti ja vaikka katso yleisurheilua. Siellä on niin, että Tukholman Timantti Liiga käyty tänään. Tältä pohjalta, morjes kaikille.